Tätä kisaahan oli järjestänyt ennen mua Susanna Penttilä. Susanna myi tämän kilpailun 2 daamille, jotka sitten järjesti tämän yhden kerran. Kisa meni muutamaksi vuodeksi telakalle. Sitten mä tein kaupat siitä ja rupesin järjestämään. Ja pikkuhiljaa ollaan menty niin kuin joka vuosi vaan isommaksi ja isommaksi. Nyt ollaan sitten tässä teidän kanssa. Viivi Pumpanen oli ensimmäinen mun Miss Helsinki ja siitä sitten aika ryminällä ollaan menty vaan ylöspäin. Ja Viivin jälkeen sitten kruunattiin Sofia. Sofia lähti ura niin kuin miljoonaa nousuun. Sofian jälkeen tuli Safakki. Tosin Safakki oli eka perintöprinsessa, mutta kuitenkin kruunattiin sitten melkein heti Miss Suomeksi. Tästä on tullut semmonen, niin kuin, miten mä sanoisin, tähtitehdas, voisiko sanoa näin. No, meillä on vähän epäselvää vielä ehkä, mitä tässä tulee tapahtumaan tänään. Että tässä tulee olemaan mielestäni jonkunnäköistä catwalk-harjoittelua ja saadaan varmasti pukea tommoset prinsessamekot päälle ja ihan tätä yhdessäoloa oikeastaan, että nämä nyt alkaa olla näitä ensimmäisiä meidän yhteisiä juttuja. Niin. Poseeraus keskelle, käännös ja sitten kävelitte tuolta takakautta saman kautta pois. Okay. Siis keskellä piti poseeraa? Joo, takaisinpäin mennessä. Nopea pysähdys vaan. Joo. Pelkällä catwalkin kastauksella on eri suosikkinsa, persoonallisuuksissa on eri suosikkeja ja käytöstavoissa on eri suosikkeja, eli pitäisi jakaa 3 ykköspalkintoja. Ja älä aina hyytyy loppuun käännöksestäkään. Ihana. Yes, hyvä. Me harjoiteltiin tuossa vähän catwalk-kävelyä ja sitten semmoista pientä esiintymistä. Ainoa palaute mitä sain oli, että vähän pitäisi hidastaa ja rauhallisemmin mennä. Nyt sä oot vähän niin kuin sellainen, tiedätkö, että mä haluan nyt nopeasti, mä tiedän, että mä osaan tämän, mutta mä haluan tehdä tämän nopeasti, että rauhoita. Muistakaa ensivaikutelma, ja tää on vapaaehtoista, tää on kivaa, ja catwalk-kävelyä pitää harjoitella ja tilaan tulemista ja siellä olemista ja sieltä poistumista. Noin, vähän no niin, katsotaanko sivuasennossa. Näin. Ja sitten hups, oikeesti japanilaisethan laittaa koko sushipala kuuluisi kerralla tunkea suuhun. Noin, ja nyt suuhun. Jee! Sä saat siellä kikuilla. Täällä ollaan gloss-hampaiden valkaisussa ja tässä pari viikkoa sitten tehtiinkin samassa paikkaa tehopuhdistus hampaisiin. Tuli ihan mielettömän puhtaan tuntuiset hampaat ja nyt sitten hampaiden valkaisuun pariin. Oltiin Miss Helsinki finalistien kanssa tuolla glossilla ja saatiin tehovalkaisua. Nyt kyllä kehtaa hymyillä. Kun me käytetään laservaloa, niin päästään sinne syvemmin. Ja sitten kun me käytetään pitkää aallon pituutta, niin meidän valotusaikakin on lyhkäisempi. Eli tehokkaammin, hammasystävällisemmin. Vähän jännitin sitä, että miltä se tuntuu, mutta ei koko hoidon aikana ollut mitään tuntemuksia siellä, että ei vihlonut hampaita ja oli tosi rento ja ihanat ammattitaitoiset valkaisijat. Ihana lopputulos. Gloss-hampaiden valkaisun jälkeen tuli julkinen pressipäivä, joka oli Apollossa. Päivä oli pitkä, aamulla meikattiin ja laitettiin tukkoja. Silloin ei vielä jännittänyt, mutta sitten kun ilta läheni, niin tuli vähän perhosien maha, että mitäs nyt tapahtuu. Meitä missinuoria kritisoidaan niin paljon, koska me mennään sinne ihan omin itsenä kilpailuun ja TV-naiset kaikki on sellaisia kauniita, photoshopattuja, kaikki lehdessä ja sitten kritisoidaan sitä, että media antaa väärän kuvan. Sitten ollaan oikeat tytöt, jotka menee sitten johonkin kauneuskilpailuun. Niin. Ja sitten meitä kritisoidaan, kun meillä on tarpeeksi laihoja tai liian läskit reidet. Tai... Ja sitten ihmetellään, miksi nuorin on ongelmia oman itsensä kanssa. Oot sä kuka vaan laitat Facebookiin jotain? Että pitää olla tämmönen pikku ja...
Jännitti aika paljon tulla tänään ihan vaan sen takia, ettei oikein tiennyt mitä tapahtuu. Et ihan ensimmäistä kertaa tosissaan tultiin periaatteessa julki. Sitä on kaikki tosi makea väristä. Punainenkin on ihan törkeä hieno punainen. Toi sininenkin on ihan sähkösininen on muutenkin niin kuin tosi makea. No tässä on jotain koruja, niin nämä olisi semmoiset, mitä olisi hyvä niin kuin sitten, että ne on aina messissä. Koska nyt kun me lähdetään kiertueelle, niin teette niin kuin tosi harvoin kuljette omissa vaatteissa niin, että olette niin kuin tavallaan ittenne näköisiä. Teillä pitäisi olla aina niin kuin samantyyppiset vaatteet. Ja niin kuin noin Saijakoon mekot on yhdet semmoiset niin kuin iltamekot, missä sitten olette tosi usein. Mä sovitan mahtuuko se? Niin. Ja se auto. Olisiko kiva? Joo, Riisi käy. Mä sovitan. Okei. Mä en halua tommosia ihan outoja. No otat sä sit nää. Okei. Hei, oliko iltapuvut kaikilla? Nyt alkoi kyllä jännittää, kun me alettiin puhumaan. Ehkä tässä kannattaisi vähän jännittää. Miltä tää näyttää? Mekko tulee yksitellen täältä ja sitten tuolta pois, mutta sitten se loppu tultiin sille. Joo, loppu tulitte kahdestaan. Joo. Ja Rivi. Oikeesti meen. Onko se nää? Mennään. Me esitellään vuoden 2015 Miss Helsinki -finalistit ja tää on ensimmäinen kerta, kun tämmönen lehdistötilaisuus on julkinen ja musta on tosi kiva, että täällä on tämmöisiä ihmisiä, jotka ei tullut tieten tahtoen tätä katsomaan, niin pääsee seuraamaan, mitä täällä tapahtuu. Yhdestä näistä naisesta kruunataan seuraaja meidän ihanalle Isabellalle, joka siellä istuu. Isabella on siis hallitseva Miss Helsinki. Ja tämä kovatasoinen mahtava finaali käydään Apollossa tuolla isommalla puolella tammikuun 9. päivä. Huikea finaali taas edessä. No siis tämä ryhmä on kaiken kaikkiaan tosi hyvä ryhmä. Ne jotenkin oppii tosi nopeasti, ne kuuntelee, ne keskittyy. Niin, kaikilla meni mun mielestä tosi hyvin. Kai mä kehun vaan. Mä vielä kehun. Katsotaan sitten, kun mennään pidemmälle. Mutta tuolla oli tosi kiva tunnelma. Musta oli ihanaa, kun taputettiin, kun tytöt tuli sisään. Ja oli tyttöjen niin kuin läheisiä poikaystäviä, äitejä ja ystäviä katsomassa, niin tosi kiva. Mitäs tää teidän juttu on tuolla kuvauskaverin kanssa? Mä en ole ihan varma. Kun mä sinut kohtasin, oli ilta ihan niin linnut. Mulla on niin matala ääni. Kimmelsi taivaan kuu.